haastavimpia tilanteita elämässä henkisesti, niin on ollut tällaiset niin kuin jäähyväiskirjeet omaisille. Ja kaikki niin kuin omien hautajaisten niin kuin järjestelyiden suunnittelu ja muu, mitkä tehtiin ennen kuin lähdettiin reissuun, missä varauduttiin niin kuin siihen, että itse ei tule takaisin. Mitä erinomaisinta päivää ja tervetuloa taas Reserviläisen Kona-podcastin pariin. Minä olen Tuomas Kaarkoski ja tänään meillä on mielenkiintoinen vieras. Hän on ammattivalmentaja, ihminen, jolla on 10 vuoden ura erikoisjoukoissa ja yksi tuoreen Voimapinnan alla -kirjan kirjoittajista. Juuso Aho, tervetuloa. Kiitos kutsusta ja mukavaa, että pääsin mukaan podcastiin. Otetaan tässä tämmöinen, ei oteta puhuttelua, mutta esittely ja asia, että jos nyt vähän alkuun kertoisit vaikka itsestäsi, että kuka oot miehies? Joo, olen 40-vuotias perheenisä, joka on entinen erikoisjoukkojen sotilas, niin ammatti ihan ryhmästä sotilaana, kun sitten kouluttaja kokemusta löytyy, ja sitten sotilaan uraa, kun en pystynyt enää fyysisesti jatkamaan, niin sitten urheiluvalmennus oli se, mikä vei mennessään ensin maailmalle Formula 1:iin asti valmentaa ja sitten sieltä valmennuskeskusyrittäjäksi hän meidän linnaan. Ja nyt on kirjakin vyöllä. Joo, ja nyt tässä matkan varrella on pari kirjaa tullut, että 18 meillä tuli military cross training, treenaa kuin erikoisjoukoissa, ja nyt sitten tälle keväälle Voimapinnan alla. Alright. Lähdetään kelaamaan auki tuosta erikoisjoukkupuolesta. Olet tosissaan vuosikymmenen uran tehnyt siellä, niin minkä takia päätit aikanaan hakea? Olen sitä koettanut miettiä, että mikä on ollut se ihan alkuperäinen sysäys. Ja se on niin kuin lukioajalta lukiokaveri aikanaan kertoi, että laskuvarojääkäriksi pitää hakea, että sinne me mennään. Ja, että ne on kovia jätkiä ja että sinne. Ja en mä siitä silloin sen enempää oikein tiennyt. Sitten se alkoi siinä niin kuin mukautua ja muodostua hyvältä idealta lähteä hakeutumaan sinne. Ja sitten reenattiin siinä pari vuotta sillä niin koko ajan mielessä, että utin pääsykokeet laskuvarojääkäriksi mennään. Ja sitten sinne päästiinkin sitten kaverin kanssa sisään myöskin. Ja siitä asti, eli kun pääsi laskuvarojääkäriksi ja oli ensimmäinen, se alkoi silloin huhtikuussa, toisin kuin nykyisin alkaa heinäkuussa, niin mulla oli vielä viimeiset kirjoitukset silloin samana keväänä menossa. Ja sitten sain punaparetin ja valkolakin melkein yhtä aikaa. Kumpi lämmitti enemmän? No, se aina riippui paikasta, missä oli, mutta punaparetti lämmitti huomattavasti paljon enemmän. Ja sukulaisten mielestä sitten taas se valkolakki oli tärkeämpi. Ja ylioppilaskuvaankin otin 2 hattua. Eli siinä olin jo ilman päähinnettä päässä ja toisessa kädessä valkolakki ja toisessa punaparetti. Ja siitä asti tämä oma elämä on seuraavat 20 vuotta mennytkin niin kuin kahden asian kanssa niin kuin pallotelleen, että on ollut se sotilaspuoli ja sitten ollut tämä siviilikoulutus ja siviilipuoli, että siellä sitten se urheiluvalmennus ja niitä yhdistänyt aina vuoron perään molempia ihan tähän päivään asti. Minkälainen sulla on oma toi urheilu kautta kuntoilutausta? Uttiin nyt ei kuitenkaan ihan niin kuin pelkällä ajatuksella mennyt. No, mulla on niin kuin palloilutausta ja olen aina niin kuin tykännyt tehdä porukassa asioita ja juosta jonkun asian perässä. Eli olen pelannut jääkiekkoa, salibändiä, jalkapalloa pienen niin kuin oman nuoruuden. Ja sitten siihen laitettiin lisäksi, opeteltiin vähän uimaan paremmin, että päästiin uintitestistä. Ja uinti on itselle semmoinen ihan iso heikkous. Samoin on hiihto. Hiihtoa piti harjoitella. Ja hiihtoa, silloin pääsykokeiden hiihtoa varten, niin hain. Oli siinä naapurin isännältä, joka oli puolustusvoimilla töissä, niin sai häneltä sukset lainaa. Ja oma äiti harmitteli sitä, että vedin saman tien omenapuun taimia ylitte ensimmäisenä, kun lähdin niillä harjoittelemaan. Mutta tämmöisillä pienillä lisäreeneillä tavallaan näihin omiin heikkouksiin, niin sitten sai sen riittävän kunnon. Ja on niin kuin fyysisistä testeistä päässyt ihan viimeisten joukossa niin sanotusti matalimmilla pisteillä silloin aikanaan kurssilla.
No, mutta toi kuulostaa aika systemaattiselta siihen, niin kuin, että jos miettii, minkälainen on monen teinin sielun maisema vaikka, niin se, että niin kuin on selkeästi tunnistettu ne heikkoudet ja näitä niin kuin lähdetty kehittämään ja tätä kautta. Että ootko sä niin kuin perusluonteeltaankin tämmöinen määrätietoinen ja niin kuin kohteeseen menevä ihminen? Kyllä mä ainakin niin kuin vähän liikaakin välillä haluan mennä johonkin kohteeseen, että välillä yrittää mennä niin kuin sen kiven läpitteen jopa, että pitäisi välillä ehkä pysähtyä miettiä, että miten se kivi kierretään ja miten sinne niin kuin pääsee, mutta haluja ennen kaikkea niin kuin se tahto päästä johonkin niin kuin on, mutta kyllä se ensimmäinen, se laskuvarjojääkäri, se niin kuin haku oli semmoinen kokeilu. Ja myöskin se laskuvarjojääkäri vuoden jälkeen, niin viimeiseltä hiihtomarssiltakin, kun tultiin rykmenttiin takaisin, niin lupasin, että en enää ikinä koske tuota suksia, intin suksia, enkä tyyliin samalle tontille enää mene. Ja siitä silloin lähinkin niin kuin siviiliin. Ja mulla on sillä epätyypillinen tausta, että suurin osahan yleensä hakeutuu erikoisjoukkoihin, jää niin kuin suoraan ja varusmies koulutuksesta, mutta mä hengasin sitten muutaman vuoden siviilissä ja kasvoin siellä, että en olisi itsestäni, omasta mielestäni ollut kyvykäs erikoisjoukkoihin vielä töihin silloin heti varusmiespalveluksen jälkeen, ja tuskin mua oltaisiin silloin niin kuin otettukaan, jos olisin hakenut. Mutta sitten se polte heräsi sieltä jostain? Se heräsi. Mulla oli kumminkin se armeijan joku pieni vietti vielä, ja kesken niin kuin liikunnan ohjauksen koulutuksen niin hakeuduin sitten rauhanturvatehtäviin Kosovoon, ja sitten siellä olikin tuttuja kavereita tuolta varusmiesajalta, ja sitten puolustusvoimilta, ja teinkin siellä sitten reissussa heidän kanssa töitä vuoden, ja siellä se heräsi siihen, että hei, toi homma on nyt niin kuin semmoista, mitä itsekin haluan niin kuin tehdä, ja sitten sen vuoden Kosovossa niin reenasin siellä todella määrätietoisesti koko ajan itseni fyysisesti parempaan kuntoon, että läpäsen sitten ne erikoisjoukkokurssin pääsykokeet, että pystyy niistä selviytyy kunnialla läpi. No, mikä siinä erikoisjoukoissa on sulla ollut se, mikä sua on niinku puhutellut, että mikä se on se ollut se asia, mikä on vetänyt puoleensa? No, kyllä siinä alku oli semmoinen tietty mystisyys tavallaan, että ihan tiedä mistä siinä on kyse, ja paljon enemmän niinku perustui tämmöiseen niinku legendoihin ja siihen, että ei tiedä mitä siellä verhon takana niin kuin on, ja halusi niin kuin sitä uteliaisuuttaan selvittää. Mutta sitten taas se kipinä, niin kyllä se syntyi niin kuin henkilöistä, kenen kanssa teki töitä, ja että niin kuin halusi tehdä heidän kanssa töitä. Ja myöskin sitten just se, että mihin se niin kuin kaikki niin kuin heidän kanssa tekee työt sekä sitten koulutus ja kaikki muu, niin kyllä se niin kuin siihen yhteenkuuluvuuteen siihen perheeseen kuulumiseen niin kuin kiteytyy omalta osalta niin kuin kaikki. Ja varmaan osittain tulee sieltä, että on tosiaan koko elämänsä pelannut niin kuin pallopelejä, missä tehdään kimpassa. Ja vaikka sitten taas tämmöinen yksilö korostuu ja yksilön ratkaisut korostuu, mutta kumminkin koko ajan ollaan tiiminä. Ja sitten mä oon ollut kaikissa pallopeleissä kumminkin tämmöinen yksilöurheilija joukkueessa, että on niin kuin maalivahti ollut yleensä monessakin, että sitten se vähän niin kuin on aina niin kuin se outo lintu vähän reenaa eri lailla kuin se muu. Se on se omituinen, joka on joko suurin sankari tai suurin petturi suunnilleen. Kyllä, ja kantaa sen, että hänen virheensä yleensä näkyy saman tien. Että. Joo, näin itse jääkiekkomaalivahtina epäonnistuneena tiedän tämän myös. Niin. Mutta joo, mikä sulla sitten niin kuin oli, että se tavallaan se yhteisöllisyys kiehto siinä, mutta 10 vuotta erikoisjoukossa aika pitkä aika kuitenkin. Joo. On, ja kyllä siinä se niin kuin tahto haastaa itseensä erilaisiin, ja mä oon aina niin kuin halunnut tarttua haasteisiin ja lähteä niin kuin katsoa, että mihin se vie, enkä jäädä niin kuin vaan miettiin paikalla ja miettiin sitten joskus kiikkustuolissa, että olisi sekin puhelu pitänyt soittaa tai olisi sinnekin pitänyt hakea, mutta kun se jäi tekemättä, niin olen kiitollinen, että valitsin sen rohkean niin kuin tie ja lähdin katsoa, mikä se on. Ja tosiaan alkuun olin siellä niin kuin ihan ammattisotilaana, tein sotilaan töitä, mutta sitten taas niin kuin oma fysiikka, oma selkä ei kestänyt sitä työntekoa siellä. Ja sitten siitä alkoi sellainen irtaantuminen siitä ryhmästä ja siitä niin kuin
työstä pääsi huomattavasti nopeammin irti. Työtä ei tullut niin sanotusti niin ikävä, mutta se yhteisö oli niin kuin sitten taas se, että siitä oli vaikea päästä irti. Ja sen kanssa niin kuin kipuili paljon, että yhtäkkiä yhden röntgenkuvan takia niin kuin tavallaan sulkeutuu verhot ja oot siinä niin kuin sitten oot ulkopuolella. No kuinka henkisesti se on niin kuin kova paikka, että tommone, että niin kuin ollaan hyvin tämmöisessä valikoidussa joukossa, missä on just tämmöinen tietty mystisyyden verho, mistä itse sanoitkin, tietysti se on sulla niin kuin siinä vuosien myötä karissu, mutta tavallaan, että ollaan tämmöisessä eliittiporukassa ja sitten sieltä niin kuin yhden röntgenkuvan myötä laskeudutaan niin sanotusti takaisin kuolevaisten joukkoon, niin kuinka kova paikka se on henkisesti? Kyllä se oli. Kyllä mulla meni niin kuin pari 3 vuotta sen asian kanssa, että se etsi niin kuin alkoi oikeasti niin kuin sen kanssa olemaan niin kuin täysin sinut ja olemaan niin kuin irti, että kumminkin kyseessä on aika nuori organisaatio tai niin kuin malli, missä ollaan oltu. Ja niitä omassa ikäryhmässä varsinkin, niin niitä lähtiöitä ei vielä omasta ikäryhmästä ollut, vaan itse olet niin kuin tavallaan se ensimmäinen, joka sieltä niin kuin lähtee pois. Ja mulla oli silloin onneksi opiskelupaikka ja sitten Vierumäellä liikunnanohjaukseen ja urheiluvalmennukseen, ja sitten se, niin kuin, se pelasti mut. Eli mulla oli edelleen jonkunlainen sisältö elämässä. Mä lähdin sitä opintoja tekemään, mutta sitten taas siinä oli niin kuin myös se, että kun yritti jollekin yhtään kertoa, että mitä on tehnyt niin kuin ennen, niin ei kukaan niin kuin ymmärtänyt sitä. Eli ryhmän ulkopuolelta oli tosi vaikea saada siihen mitään niin kuin tukea ja apua, jolloin sitten taas se, että kun vapaa-ajalla näki niitä vanhoja työkavereita ja heidän kanssa sai olla ja puhua ja keskustella asioista tai käydä reenaamassa yhdessä tai niin kuin tehdä sitä, niin se oli sitten myöskin sitä terapiaa ja pikkuhiljaa sitä irtautumista siitä ryhmästä yhteisöstä. Tuommoinen 10 vuotta kuitenkin kaikesta, oli ne nyt minkälaiset kuvat selästä tahansa, niin hyvin pitkä rupeama kuitenkin. Niin siinä tuommoisessa ajassa ehtii nähdä jo varmaan aika paljon sitä niin kuin ihan organisaation muutosta, ja jos on ollut niin kuin kansainvälisissä hommissa, niin sielläkin on varmaan nähtävissä erilaista muutosta, että mitä on tapahtunut vuosien mittaan. Joo, ja että niin kuin, että aina se ei ole uhka, vaan se voi olla mahdollisuus sitten niin kuin nämä erilaiset asiat, että ja miten niihin itse reagoi, niin tuossakin taas olen sillä tavalla niin onnellinen, että olin muutaman vuoden myös koulutustehtävissä sitten taas, että olen niin laskuvarojääkäreiden kouluttamisessa mukana kuin sitten puolustusvoimien erikoisjoukkokurssin kouluttamisessa mukana, ja näin senkin puolen, että ja pystyin, oli itsellä silloin se ammattisotilaan tausta, niin pystyi tuomaan siihen sitten tiettyjä asioita, ja samoin alkoi olla jo se ammattikorkeen ohjaamiseenkin käytynä. Niin sitten siinä oli niinku niitä muutoksia, että niinku itse oppi ihan älyttömästi myöskin, niinku, kun näki sen niinku toisestakin suunnasta sen saman toiminnan. Kummasta sä niinku koit saavasi enemmän siinä, kun sä olit kouluttamassa, vai sitten, että kun olit itse oppimassa? Jaa, molemmista. Että kyllä mä niinku, kyllä sieltä jo alkoi niin kuin löytää itse myös sen, että mitä haluan tehdä jatkossa. Eli siinä, kun oli kouluttamassa, niin se tuntui niin kuin luontavalta kouluttaa, valmentaa, ohjata muita. Mutta en mä taas koe, että taas niin kuin, sehän oli niin kuin mahtavaa nuoren miehen niin kuin aikaa se, että itse opeteltiin asioita ja tehtiin ja harjoiteltiin ja tehtiin itse itsestämme parempia. Niin kuin huippu-urheiluun verrattain niin urheilijan uraan. Sanoit tuossa jo aikaisemmin, että olit Kosovossa, mutta mihinkä muualle päin maailmaa niin kuin tämä työ vei? Joo, eli siinäkin se muutos näissä organisaatioissa ja työn kuvassa, niin aikanaan tosiaan Kosovossa meni vuoden päivät, ja siellä, niin kuin sanoin, niin harjoittelin, että pääsisin erikoisjoukkoihin, ja siellä oli aikaa harjoitella, siellä oli aikaa syödä hyvin, levätä hyvin, ja se oli enemmän tämmöinen niin kuin reeni- ja leikkipaikka. Kun sitten taas tuossa rikosjoukkopuolella, niin tie vei sitten Afganistaniin, ja 2009 vuonna, kun oltiin vaalien vahvennusosastossa mukana,
niin mä itse pidän sitä tämmöisenä niin kuin tietynlaisena murroksena Suomen rauhanturvakriisinhallinta tehtävissä. Eli silloin se niin kuin selkeästi vaihtui viimeistään ainakin omassa päässäni niin kriisinhallinnaksi. Ja että kun Kosovossa oltiin reenattu ja syöty ja leikitty, niin sitten tuolla homma menikin niin kuin sillain, että joka viikko meillä oltiin jossain kontaktissa, joko tulitaistelussa tai sitten oli joku tienvarsipommi tai joku vastaava, mikä sitten taas ylitti silloin tosi voimakkaasti jokainen meidän mielestä pienikin asia, niin ylitti sitten Suomessa uutiskynnystä ja tuntui, että ollaan joka viikko sitten Suomessa uutisissa ja sitten sitä kommunikointia joutuikin pitää ihan toiseen tyyliin, esimerkiksi omaa kotiväkeä silloin, että meillä on kaikki hyvin ja taistelee sitä uutisvirtaakin vastaan. Mutta että siinä on niin kuin Oli just sun mielestä semmoinen niin kuin käännekohta. Joo, oli. Että, ja toki mä nyt katson sitä, niin kuin, tuossa on myöskin ero, että ensimmäinen tehtävä oli reservistä sieltä pienen koulutuksen kautta, mutta sitten taas toi niin kuin Afganistanin reissu, niin sitähän me harjoiteltiin vuosia työksemme, että oltiin parempia sotilaita ja parempia ryhmiä, hiottiin taktiikoita ja muuta, ja sitten lähdettiin sinne sitten kentälle, missä niitä sitten kyllä tarvittiin, niitä omia ryhmän joukkueen taitoja ja sitten sieltä niiden kokemusten perusteella taas niin osa porukasta jo, ketkä oli tulossa myöhemmin sinne mukaan, niin alkoi jo ottaa omassa harjoittelussa tietenkin huomioon sitä meidän palautetta sieltä kentältä, mitä siellä on ja mitä lisävaateita esimerkiksi siihen on. Ja tämä tällainen jatkuvan kouluttamisen ja oman taidon kehittäminen ja kouluttautumisen niin kuin kierre oli se, mikä itseä siellä kyllä niin kuin kiehtoi tosi paljon, että tavallaan joka päivä sulla oli mahdollisuus tulla paremmaksi erikoisjoukkosotilaaksi. No miten tietysti niin kuin siinä jo ajallisestikin tapahtuu, niin kuin, että siinä vaiheessa kun menit sinne ja sitten tuli putken toisesta päästä ulos, niin siinä on niin kuin jo iällisesti tietysti aivan eri ihminen, mutta että jälkikäteen ootko katsonut sitä niin kuin tavallaan taaksepäin, että kuinka paljon olet niin kuin kasvanut ihmisenä ja niin kuin kuinka paljon se on muuttanut ihan sun persoonaa tämä niin kuin 10 vuoden rupeama. On se muuttanut ja sitä on aina välillä pysähtynyt pikkusen pohtiin ja sitten jotenkin välillä niin kuin tuntuu, että on ollut 2-3 vuotta liian aikaisin kaikissa paikoissa ja kaikissa tehtävissä. Että kun sitä jäi niin kuin pohtimaan, että kun mä olisin silloin senkin uran alussa jo ton niin kuin ymmärtänyt ja tuossa tehtävässä, kun mä olisin jo ton ymmärtänyt silloin, mutta ei niitä niin kuin, on myöskin ihan realistista, että ei niitä vielä silloin alussa ole voinutkaan niin kuin ymmärtää ja tietää, osata, vaan ne on niin kuin sieltä kehittymisen kautta tullut sitten. Ja kaikki näihin niin kuin se isoin asia, milloin mä niin kuin, mitä mä oon jälkeenpäin jäin hetkeksi niin kuin pohtiin, tai mitä mä silloin, kun se tehtävä alkoi, niin kyseenalaistin, niin oli kun olin aloittanut ne opiskelut, tai opiskelut oli loppusuoralla ammattikorkeassa, niin sitten opettaja kysyi, että saanko mä yhteistyötä antaa Aki Hintsalle, joka valmensi moottoriurheilussa olevia henkilöitä. Tässä oli niin kuin oikeastaan kaikki, mitä minä tiesin silloin asiasta, oli, että no joo, kuulostaa ihan hyvältä, että anna vaan, niin voi kokeilla, että oli idea, että kuntotestejä ja jotain leirityksiä moottoriurheilu parissa oleville henkilöille, niin että totta kai yhteystiedot saa antaa. Ja siitä niin haastatteluihin ja sitten siitä ei kulunut kuin 2,5 kuukautta, niin asuin Sveitsissä ja olin Formula 1:ssä kuljettajana, valmentajana ja työskentelin jo siis edesmenneen lääkäri Aki Hintsa Performance-yrityksessä. Ja silloin mä niin kuin mietin, että miksi musta tuli yhtäkkiä maailman ykkösluokkaan moottoriurheilussa niin valmentaja, vaikka mulla oli koulukin kesken vielä, että miten nämä niin kuin taidot ja kyvyt riittää siihen. Ja sitä niin kuin pohti tosi paljon siellä niin kuin sitä tehdessä. Mutta sitten taas niin kuin myöhemmin ymmärsi sen, että kaikki se tieto, mitä siellä tarvittiin, niin kaikki oli niin kuin saatavilla ympäristöstä. Ja meillä oli fysioterapeutit ja ravitsemusterapeutit, lääkärit, kisoissa ja muissa niin kuin kokit ja niin kuin kaikki mahdollinen apu, että mun piti itse vaan pystyä niin kuin reagoimaan koko ajan erilaisiin niin kuin tilanteisiin ja muuttuviin tilanteisiin. Monimutkaisia
tapahtumia, kiertää maailmaa sen, ja vastata koko ajan sitä sen kuskin hyvinvoinnista ja ratkoa koko ajan niin kuin ongelmia. Niin en niin kuin tavallaan mä tiennyt parempaa koulua siihen kuin sitten se työura niin kuin tuolla erikoisjoukoissa. Tämähän on niin kuin kaikkinensa ihan tämmöinen niin kuin mielipuolinen tämä niin kuin uraloikka, tai siis tämmöinen, että ensin erikoisjoukoista sitten niin kuin Formula 1 niin kuin valmennukseen, mikä on kuitenkin niin kuin moottoriurheilun se, niin kuin se kaikista korkein vuoren huippu, mihin voi päästä. Joo, on, ja sitähän siinä niin kuin nimenomaan niin kuin kyseenalaistikin itsessä, että miksi juuri minä, että miten mä niin kuin siihen niin kuin voin niin kuin kyetä. Mutta sitten kun sitä niin kuin oppi nimenomaan katsoa vähän myöhemmin sitä asiaa, niin että olisi hieno käydä niin kuin olisi ollut hieno käydä myöhemmin Akin kanssa vielä niin kuin keskustelut aiheesta, että silloin kun itse ymmärsi sen, niin että miksi hän aikanaan valitsi. Palataan tuohon vielä hetken kuluttua. Otetaan tästä nopeasti nyt sisään mukaan vielä tämä teidän tänä keväänä tullut kirja. Voimapinnan alla teitä on kolme kirjoittajaa sun lisäksi, Vesa-Pekka Larkkonen ja Sami Ruotsi. Niin kertoisitko vähän kuulijoille tästä kirjasta, että minkälainen teos on kyseessä? Joo, me suunnitteluhan on lähtenyt tähän kirjaan jo niin kuin useita vuosia sitten, että kun Larkkosen Vesa-Pekan kanssa tehtiin ensimmäinen kirja, mikä julkaistiin silloin 18, niin siinä oli niin kuin kyse, että kerrottiin omia tarinoitamme erikoisjoukoista ja yhdistettiin sit sitä se niin kuin fyysisen toimintakyvyn harjoittamiseen ja siihen liittyvään niin kontekstiin sitten se kirja. Ja heti sen jälkeen jo lähdettiin niin kuin ajatuksessa miettimään sitä, että olisi kiva niin kuin tuoda jotain niin kuin enemmän siihen henkisen puolen niin kuin toimintakykyyn liittyvää. Ja sitten samalla alkoi se vähän niin kuin hahmottua se, että ensimmäisiä keskusteluita, kun käytiin Samin kanssa, että nyt olisi niin kuin mahtava kertoa sitten vähän muutenkin Suomen erikoisjoukoista ja tuoda sitä sukeltajapuolen näkemystä. Ja eli teillä kaikilla kolmella on erikoisjoukkotaustaa. Ja joo, eli meillä on VP:n kanssa on tuolta niin kuin maavoimien puolelta enemmän ja sitten Sami taas sitten taistelusukeltaja. Ja siellä sitten tehnyt uran ja erilaisissa tehtävissä ollaan sitten vuosien varrella tehty niitä yhdessä ja sitten paljon myöskin erillään. Ja tässä niin kuin yhdistyi sitten se, että saadaan kerrottua myös taistelusukeltajien tarina. No mikä teillä on niin kuin kirjan tavallaan se, mitä te haluatte tällä kirjalla saavuttaa ja kenelle tämä niin kuin on suunnattu? No me lähdettiin tämmöisenä tarinan kautta ja siihen yhdistää niin kuin opetusta niin tähän nykyiseen maailmaan, mikä on todella niin kuin hektistä, kiireistä, monimutkaista ja semmoista niin kuin kompleksista, niin kuin määrittelemätöntä ja missä on niin kuin koko ajan erilaisia asioita ja ihmiset joutuu reagoimaan ja on valtavien stressitekijöiden alla niin kuin koko ajan, niin haluttiin semmoista niin kuin kykyä näistä selviytymiseen tarjota siihen parannuksia, eli kehittää ja auttaa ihmisiä kehittämään heidän omaa niin kuin resilienssiä ja kyky ottaa vastaan näitä tilanteita, selviytyy niistä. Okei, no tämä hyvin olennaisesti linkittyy tietysti tänne niin kuin teidän sotilastaustaan, just tämä henkinen resilienssi ja tämä, niin kuinka tärkeä palanen se sitä palettia on? On se todella tärkeä. Että siinä niin kuin on fyysinen toimintakyky, sitten on henkinen ja toimintakyky, niin on sillä niin kuin tosi iso merkitys, että se pää niin kuin kestää siellä ja se on niin kuin sopiva myöskin sitten se ihminen sosiaalisesti toimimaan erilaisissa ryhmissä ja muuta, että ja semmoista niin kuin varsinkin niin kuin fyysistä toimintakykyä on suhteellisen helppo niin sanotusti harjoitella, se jotenkin niin kuin yksinkertaisempi niin kuin aiheena, että saadaan juokseen Cooperia, kun sä teet noi reenit tosta, mutta sitten se psyykkinen toimintakyky ja se, niin se vaatii
eri lailla sitä harjoittelua ja sitäkin pystyy harjoittelulla niin kuin kehittämään, mutta sitten taas siihen vaikuttaa niin, niin moni asia, että ja sillä henkilön persoonallisuudella on merkitys siinä ja kaikilla sosiaalisilla taidoilla ja muuten, että miten se sitten niin kuin lähtee se taso, niin kuin henkinen toimintakyky sieltä kehittyy ja miten sen pystyy saavuttaa. Niin se on aika jännä, että jos mietitään erikoisjoukkoa, niin siellä niin kuin melkein aina heti ensimmäisenä tulee se fyysinen suorituskyky ja ihan siitä lähtee, kun niin kuin vaikka haetaan uttiin, niin tulee tietysti ne fyysiset pääsykokeet, että on juostava tämä, hiihettävä tämä, uitava tämä ja tehtävä se ja tämä. Mutta sitten se, niin kuin se kuitenkin se korvien välipuoli on niin kuin yhtä tärkeä. Joo. Vai tärkeämpi? On se, että helpompi, omasta mielestäni helpompi ihmiselle on opettaa niin kuin psyykkisesti terve ihminen on helpompi opettaa juoksemaan se tietty kupperitulos, kun sitten saada psyykkisesti sairas, hyvän fyysisen toimintakyvyn omaava henkilö, niin saada sitten hänet niin kuin psyykkisesti kuntoon sinne niin kuin toimimaan. Ja se on niin kuin omasta mielestäni paljon arvaamattomampikin puoli se psyyke, että miten se, vaikka se niin kuin arjessa lähtisikin ja näyttäisi kaikki niin kuin kunnolta, mutta miten sitten, kun sinne tulee se valtavat stressitilanteet ja muut niin kuin älytön paine päälle, niin miten hän sitten reagoi niihin, niin siinä, että mutta kun on pääsykokeesta kyse, niin aina niin kun siellä on myös heti se psyykkiset testit ja on ryhmähaastattelut. Ja et niin kun henkilöitä kyllä niin kun testataan siltä toiseltakin puolelta. Ja sitten myöskin kaikki niin kun pitkä polku päästä nyt vaikka niin kun erikoisjoukkojen ihan ammattiyksikköön töihin, että siellä kumminkin katsotaan se niin kun vuosia sitä henkilöä jo, että onko se soveltuva vai eikö, että siellä on omasta näkökulmasta, jos miettii, niin mulla on ollut pääsykoetta varusmiespalvelus, mulla on ollut pääsykoetta rauhanturvareissu Kosovossa, sitten on ollut vielä pääsykokeet sinne erikoisjoukkokurssille, sitten vuosikurssilla, ja vasta näiden 3 vuoden niin kuin rupeaman jälkeen, niin sitten on niin kuin nähty, että kykenenkö ja olenko sopiva henkilö sinne erikoisjoukkoihin sitten niin kuin ammattiyksikköä vai enkä. No kuinka paljon tämmöisessä ammattilaisporukassa sitten niin kuin sitä käydään nimenomaan sitä henkistä puolta ja niin kuin tavallaan valmennetaan siihen puoleen myös? No, onneksi koko ajan niin kuin enemmän ja enemmän, että se on enemmän ollut semmoista niin kuin tiedostamatonta ja se on pohjannut tämmöiseen kaikkeen niin kuin automaatioiden harjoitteluun ja kun ollaan siinä itse työssä niin kun opetellaan sitä ja pystytään sitä tekemään ja pystytään reagoimaan sen erilaisiin muutoksiin ja muuta, niin sitten se tuo sitä henkistä niin kun kykyä kestää sitä. Ja kyllähän kaikilla niin kun erilaisilla harjoituksilla niin pyritään viemään ja tekemään sitä niin kun, ja testaamaan sitä psyykettä ja kouluttaa tavallaan ja oppii sietämään niitä erilaisia stressitilanteita, että siitähän se on paljon niin kuin kyse, että miten sä reagoit erilaisiin asioihin ja kaikki niin kuin ihmisen ja pelkästään niin kuin perusasioiden riisuminen niin sanotusti pois, kun otetaan ruoka ja uni esimerkiksi pois, niin sen jälkeen niin niitä kun muutama päivä pidetään poissa, niin alkaa ihmisestä löytyä erilaisia piirteitä sitten ja nähdään, että miten se siinä reagoi ja siihen sitä niin kuin tehdään. Ja ainoa, mitä ei pysty niin kuin koulutuksessa tuomaan mukaan stressitekijänä, on se niin kuin kuoleman pelko, niin kuin aito sellainen, että kumminkin aina harjoituksissa on mukana se tietty turvallisuuden tunne, mitä siellä ei pysty sitten poistamaan, että ne viimeiset sitten tulee siellä niin kuin sanotusti taistelukentällä, kun niitä tulee. No mitäkä tuossa sanoit jo aiemmin, että tietynlaista niin kuin luonteenlaatua ja näin, niin nyt jos katot vaikka omaa 10 vuoden rupeamaan, niin kuinka niin kuin henkisesti samasta puusta veistettyä porukka siellä on? Että onko se semmoinen niin kuin tietynlainen sielunmaisema, mikä, tai semmoiset ihmiset, kenellä se on, niin ne hakeutuu sinne? Vai onko siellä niin kuin kuinka laajalta skaalalta sitten, niin kuin, miten ihmiset reagoi asioihin? No ei se ihan älyttömän laajalta skaalalta sitten kumminkaan niin kuin se perusporukka niin kuin ole. Totta kai siellä on eri,
vähän eri lailla reagoidaan. Joku on hieman impulsiivisempi kuin sitten toinen, mutta semmoisia tiettyjä lehmänhermoja se niin kuin joka tapauksessa kysyy, eikä kaikki asioihin voi niin kuin todella äkkipikaisesti niin kuin reagoida ja muuten, että se semmoinen perus niin kuin terve pää siis niin kuin kaiken suhteen ja niin kuin asioihin suhtautumisen suhteen niin on niin kuin kaikilla. Ja niin kuin, kun sitten mennään siihen, että mihin se niin kuin pohjaa, mistä se tulee, niin just tämmöiset niin kuin omat arvot, että onko ne kunnossa, mihin ne niin kuin pohjaa, niin kyllä se esimerkiksi arvopohja on hyvin, hyvin samanlainen sitten sillä ryhmällä niin kuin keskenään. Että. No mitäs sitten niin kuin tähän olet perehtynyt paljonkin niin kuin valmentamisenkin kautta, niin mitenkä sitten tämän niin kuin puolen semmoinen niin kuin systemaattinen parantaminen, että se fyysinen puoli on niin kuin ilmeinen, että jos juoksukunto on huono, niin juoksee enemmän ja siinä se alkaa niin kuin parantua, mutta että tavallaan, että onko se henkinen puoli, että tuleeko sekin sieltä niin kuin loputtomien toistojen kautta ja epäonnistumisen kautta vai mistä se, niin kuin se paletti lähtee rakentumaan? No kyllä se osittain tulee ihan just niistäkin, että se harjoittelua ja kokeilua ja epäonnistumista ja sen epäonnistumisen ja niin kuin käsittelyä, niin kuin sitä ja kaikkeen ylipäätänsä sillä harjoittelulla valmistautumista, niin sillä saadaan todella paljon sitä henkistä puolta autettua, että on se sitten niin kuin itsellekin esimerkiksi tähänkin haastatteluun tuleminen, niin ei, että kyllähän tämäkin niin kuin nosti stressireaktiota itsellä ja alkoi jännittää ja mietityttää, että miten, ja sitten tähänkin vaan niin kuin se valmistautuminen ja harjoittelu, että vaikka itselle tuttu aihe, niin käy silti sitä niin kuin itse läpi ja kertaa asioita ja valmistautuu. Ja muutamia haastatteluita, missä on niin kuin ollut, niin siinä vaan sitten se niin kuin, ja esityksiä itsestään pitänyt, niin niitä niin kuin pohtii ja mikä niissä on onnistunut ja mikä niissä ei ole. Ja sellainen tiukka itsekriittisyyskin. Mä olisin sanomassa, että tämä varmaan myös paljastaa jonkin verran myös sun luonteesta tämmöisestä niin kuin perustavanlaatuisuudesta ja semmoisesta valmistautumisesta siihen, mitä ollaan tekemässä. Että viime kädessä me ollaan kuitenkin tämmöisessä lähinnä siivouskomeroa muistuttavassa nurkassa pölisemässä nauhalla ja sitten katsoa, että mitä sulla on tuossa, niin kuin minkälaisia elämänkokemuksia vyöllä, niin joku voisi tulla sellainen, että no ei muuta kuin rekki päälle ja aletaan pölisemään. No joo, on siinä. Olen ehkä tuossa asiassa myöskin niin kuin sit taas niin kuin itse kehittynyt matkan varrella tässä, että ehkä se ei ole aina ollut ihan samanlaista tämä oma suhtautuminen asioihin. No mitä tosissaan sitten tie vei tuonne F1 ja olit Toro Rossolla ja näin Jean-Erik Vernen henkilökohtainen valmentaja. Joo. Niin kerro nyt vähän tuossa jo sanoitkin siitä, niin kuinka erilainen maailma tämä sitten oli, vai oliko se erilainen? No kyllä niin kuin itsessään maailma oli täysin erilainen, että Afganistanissa oli nähnyt, mä muistan edelleen piirtyy itsellä niin kuin päähän kuva semmoista pienestä lapsesta, noin 5-vuotiaasta, joka iloisesti hymyillen leikki tyhjällä niin kuin vesimuovipullolla, mikä oli meidän siis roska. Se oli hänelle niin kuin iloinen asia ja lelu. Ja he asuivat hiekkaluolossa, mistä oli sitten mistä kuivaan aikaan, niin isäntä haki aasilla vettä ja käytännössä kaivolla kun kävin, oli parin päivän matka, missä sitten kun hän sai tuotua sen vesikuorman, niin hän lähti käytännössä uudestaan reissuun, koska ei sitä vettä saanut kerralla tuotua enempää. Et niistä olosuhteista hyppy sitten niin kuin tuonne miljoonien tuhlaamiseen Formula 1:iin, mistä me nähdään niin kuin telkkarista ihan jäävuoren niin kuin huippu. Että siellä niin kuin sitten näki sitä. Ja kyllä mä hetken aina välillä jossain mietin, että siinä niin kuin ympäristössä, kun jotkut kiukuttelee niin kuin erilaisista tämmöistä aika turhamaisistakin asioista, että sitä, että kuinka niin kuin heidän pitäisi ymmärtää, että kuinka heillä on niin kuin nämä perusasiat elämässä niin kuin aika lailla hyvin ja aika lailla paremmin kuin monella muulla. Että on niin onnellinen, että olin nähnyt sen todella minimalistisen ja semmoisen köyhyyden myöskin niin kuin ennen tota. Ja Afganistanin olot laittaa tämmöiset Monakon varikkoasiat aika hyvää perspektiiviä varmaan. Joo, laittaa. Mutta sitten taas sen niin kuin huomasi, että ei sitä pystynyt sinne niin kuin suoraan tuomaan sitä samaa, vaan että se on niin kuin niin eri maailma. Ja niin kuin sitten kun sitä alettiin niin kuin tuomaan
tuomaan niin kuin, ja kertoa niin kuin siellä, niin ei sitä niin kuin ymmärretty, eikä sitä niin kuin haluttu ymmärtää, eikä ottaa edes vastaan sellaista, että mitä se elämä voi olla niin kuin muuallakin. Että just niin kuin esimerkiksi käytiin omankin kuskin kanssa Balilla, kun oltiin siellä hienossa majoituksessa, missä on uima-altaat ja kaikki, mutta sitten me käytiin siellä ihan niin, kuin niin sanotusti paikallisia ja alkeellisimmissa olosuhteissa niin sanotusti köyhimpiä niin kuin tapaamassa ja katsomassa, miten he asuu ja niin kuin muuta, niin kyllä siellä tuli silloin niin kuin semmoinen torjuntareaktio omalta kuskilta, että hän ei niin kuin ymmärtänyt, että miksi me täällä pyöritään ja no että mieluummin lähdetään sitten syömään hyvin johonkin hienoon ravintolaan ja niin kuin muuta, että ne oli niin kuin sellaisia, mutta sitten taas niin kuin se kokonaisvaltaisen valmentamisen ymmärtäminen tuli itsellä niin kuin silloin selkeäksi, että mistä Aki puhui koko ajan, että se ei ole vaan niin kuin fyysinen toimintakyky tai henkinen, vaan että on niin kuin, puhutaan kokonaisvaltaisuudesta siinä. Ja oliko sullakin siinä niin kuin valmennuksessa nimenomaan ne molemmat puolet hoidettavana, että se ei ollut pelkästään niin kuin fyysistä tai pelkästään henkistä? Joo, ja mulla oli, niin kun, oli kaikkeen vaikuttaminen oikeastaan se niin kun, iso juttu, että se henkinen valmennushan oli siinä niin kun sitä, että mä ensinnäkin, että se kuski oppi luottamaan minuun ja kaikkeen, mitä mä teen, ja mun piti olla hänelle se tukipilari, että tavallaan kaatuu ympäriltä ihan mitä muuta vaan, niin hänen pitää pystyä niin kun nojaan muuhun, että mä pystyn häntä niin kun tukea sitten ihan niin kun missä tapahtumassa vaan, ja se olikin niin kun itsellä sitä, että mä 24/7 vastasin hänestä, että mä saatoin, kun oltiin niin sanotusti kotona, niin aamulla kävin herättämässä ja vedettiin aamupala ja käytiin reenaamassa ja käytiin lounaalla ja oltiin vähän omillaan ja saatettiin illalla tehdä uusi reeni ja taas niin kun katsoin, että monelta hänen pitää mennä nukkumaan ja niin kun vastaavaa. Ja kisamatkoille sit se alkoi niin kun siitä just, että lähdetään kimpassa koneelle ja matkustetaan ja kaikki niin kun se, että itse vastasin siinä. Mä olin tavallaan niin kuin valmentaja monessakin suhteessa, mutta sitten mä olin myöskin niin kuin tämmöinen vuokra-auton kuljettaja ja kaikkien asioiden siinä niin kuin järjestelijä ja auttaja. Kisamatka kisoissa sitten taas enemmän tämmöinen niin kuin huoltaja. Yleismies niin kuin kaikkeen taipua. Joo, eli siis siinä oli niin kuin, siinä on todella paljon muutakin kuin vaan se niin kuin valmentaminen. Mutta kuskilla pitää olla koko ajan niin kuin mahdollisuus keskittyä siihen hänen omaan työhönsä ja kaikki se ylimääräinen säätäminen sieltä niin kuin ympäriltä pitää niin kuin viedä häneltä pois, että hän pystyy pitämään sen täyden fokuksen siihen omaan niin kuin, omaan työhönsä ja siihen ajamiseen. Ja sä olit se sveitsiläinen linkkari siinä ympärillä, joka katkoi nämä kaikki ulkoa tulevat rönsyt ja näin takaisin sen rauhan. Ja joo, siinä se niin kuin oli. Ja sitten myöskin se, että ja sit just hän, jos niin kuin, sitten oli just nämä kokit ja fyssärit ja hierojat ja muut, ketä sitten niin kuin lääkärit, ketä hyödynnettiin koko ajan sitten niin kuin kaikessa. Mutta tavallaan se huoli kerrottiin minulle, tai mä sen niin kuin havaitsin ja sitten sitä lähdettiin korjaamaan. Mutta. No mitenkä Formula 1:een asti päässeet kuskit on kuitenkin niin kuin huippu-urheilijoita, jotka on käynyt monet mankelit ja monet erilaiset karsinnat ja niin sanotusti pääsykokeet läpi, niin mitä jos se peilaat näitä niin kuin F1-kösten tai niin kuin ylipäätään huippu-urheilijoiden niin kuin sitä sielunmaisemaa vaikka niin kuin erikoisjoukoissa toimiviin, niin onko siellä kuinka paljon sitä niin kuin samanlaisuutta? No siellä on se tietty semmoinen kunnianhimo ja halu ja tahto niin kuin kehittyä ja mennä ja olla niin kuin parempi, mutta sitten taas se, että erikoisjoukoissa toimiminen on niin kuin täysin tiimityötä ja noin kuskit on sitten täysin yksilöurheilijoita ja se samassa tiimissä se toinen kuljettaja, niin se on se pahin kilpailija, koska se on ainoa, keneen sinua pystytään niin kuin vertaamaan koko ajan tuloksissa, kun teillä on sama auto ja samat niin sanotusti välineet, niin se on niin kuin se pahin vihollinen, kun sitten taas se, että erikoisjoukossa niin sitä oma tiimi ja kaikki siihen niin kuin liittyvä on sitä niin kuin kaikista kalleinta. Niin, ja tuolla on, että se tavallaan se koko iso organisaatio ja tiimi valjastetaan niin kuin palvelemaan niitä yhtä tai kahta, tai siis kahta kuljettajaa käytännössä, kun sitten taas kuitenkin erikoisjoukoissa se on niin kuin se kollektiivi on niin kuin nimenomaan yksilön edellä.
Joo, eli erikoisjoukossa se yksilöä ei nosteta niin kuin arvoon missään ja palkita ja niin kuin muuta, vaan siellä tehdään tiiminä ja saadaan tiiminä asiat niin kuin onnistuu. Ja sitten kun asiat on onnistunut, niin kadotaan maan alle juhlimaan itse keskenään, kun sitten taas Formula 1, niin se oikein niin kuin kohdistuu, että monta sataa ihmistä tekee töitä ja yksi on siellä se kiiltokuva henkilö sitten, jota niin kuin juhlitaan siellä palkintopallilla ja nostetaan sitä oikein niin kuin kunnolla esiin. Mutta siellä kuitenkin sitten tässä, niin kuin, vaikka niin kuin lajiluonteen takia on tämä niin kuitenkin sitten se huippu-urheilija, jossa se on tunnistettavissa se semmoinen niin kuin itsensä kehittäminen, määrätietoisuus ja semmoinen niin kuin tietty drive ajaa itteensä paremmaksi. Kyllä. On, ja sitten myöskin molemmissa on se, että se fyysinen toimintakyky ei itsessään kumminkaan niin kuin kerro kummassakaan vielä siitä, että tuleeko se työtehtävä tai se ajosuoritus onnistumaan. Ja se ei myöskään määrittele sitä, että jos on onnistunut tai ei ole onnistunut, niin sitä on hyvin vaikea niin kuin pelkästään esimerkiksi fyysisen toimintakyvyn kannalta niin kuin määritellä, että oliko se riittävää tai ei. Ja sama on niin kuin just, että mitä ominaisuutta tarvitsee niin kuin kehittää mihinkin asti, että tarvii olla niin kuin molemmissa lajissa tarvitsee olla niin kuin riittävän hyvä monessakin asiassa, mutta sitten taas on niitä erikoisjoukossa on ehkä ne erittävät koulutukset ja erittävät tehtävät, missä sun pitää olla sitten niin kuin huippu tarkkaampujan pitää olla oikeasti maailman paras ampuja. Formula 1 kuljettajan pitää olla maailman paras ajaja sitä autoa, mutta sitten nämä niin kuin se, että mikä on Cooperin tulos tai kuinka monta kertaa jaksaa minuutissa punnertaa, niin se ei niin kuin määrittele sitä suoritusta. No miten koetko sä tuossa, äkkiseltään voisi kuvitella, että kun on ollut tämmöiset, niin kuin just sanoit, että nähnyt nämä Afganistanit ja nämä, niin että tämmöiset niin kuin formulamaailman murheet ei ehkä niin kuin niin tuntuisi sillä tavalla, mutta sitten taas kuitenkin sä oot niin kuin, se on ollut sun ammatti ja näin, niin minkä verran sä oot sitten niin kuin siellä kokenut niin kuin itse henkilökohtaisesti semmoista niin kuin stressiä tai niin kuin ollut henkisesti niin kuin lyöty sitä kuormaa liittyen siihen uuteen ammattiin. Kuitenkin aika niin kuin sain käsityksen, että suht pystymme tästä niin kuin tulit aikanaan siihen niin kuin hommaan, että ei ollut mitään semmoista niin kuin vuosien valmentautumista siihen. Joo, siis tämmöinen asia, mikä tähän kokonaisuuteen vielä niin kuin liittyy, niin silloin kun mä oon itse muutin Sveitsiin, kun mä olin lähdössä kotoa lentokentälle, niin silloin meillä vaimolla soi puhelin ja selvisi, että hän on raskaana. Ja samaan aikaan mies oli lähdössä sitten muuttamassa Sveitsin ulkomaille täysin uuteen työhön. Eli mulle tuli vielä niin kuin se, että siellä on niin kuin vielä jälkikasvua tulossa, niin se toi vielä yhden tämmöisen pienen muuttujan tähän elämään ja myllerryksen siinä kohdassa. Niin kyllä se kokonaisuus oli niin kuin sillain haastava, mutta oli siinä sitten iso niin kuin tuki myöskin siellä sitten oli niin kuin Akin puolesta, mutta sitten oli esimerkiksi Kontsaksen Antti, jonka työn siinä niin kuin perin, niin hän ajoi koko ajan mut niin kuin siihen työhön sisään, opasti sparras koko ajan siinä. Ja sitten koko muu tiimi ja myöskin kuljettaja oli ollut jo 2 vuotta itse sarjassa ja mä tulin uutena. Että sittenhän se olisi ollut vielä vaikeampi tilanne, jos hänkin olisi tullut uutena sarjaan, niin sitten mä en tiedä, miten se kokonaisuus sitten olisi niin kuin toiminut, mutta myös hän tuki sitä. Ja sitten tämmöinen oman haasteen aika isostikin löi niin kuin siinä se, että mun englannin kieli ei ole ollut ikinä mikään niin kuin kaikista vahvin. Ja lukiossakin niin ruotsin kuin englannin kieli oli niitä, minkä takia jännitettiin, että tuleeko lakkia vai ei. Ja se oli niin kuin semmoinen, mikä myöskin haastoi sitä tilannetta silloin. Että sitä mä pelkäsin myöskin paljon, että riittääkö se vai eikö. Mutta sitten taas kuljettaja, joka on itse ranskalainen, niin hänkin oli englannin opetellut itse. Ja englanti oli kumminkin meillä sitten se yhteinen kieli, mutta se ei ollut kummankaan niin kuin alkuperäinen äidinkieli. Niin sitten sekin niin kuin auttoi. Ja se auttoi kyllä niin kuin hyvin se heidän suhtautuminen niin kuin erilaisiin asioihin. Ja apua sai sieltä. Ja sitten samaan aikaan, kun pystyi luottaa, että kotona oli myöskin niin kuin tukiverkosto ja siellä on kaikki niin sanotusti hyvin ja kaikki ympärillä tiesi sen asian.
että missä siinä niin kuin mennään, niin siihen pääsi mukaan kyllä niin kuin yllättävän niin kuin hyvin. Mutta sitten tietyt kisatapahtumat ja niin kuin muut, niin niissä oli niin kuin aina semmoisia omia pieniä haasteita, että miten niissä sitten niin kuin kohdataan. Mutta ei siellä, niin kuin, mun mielestä se oli niin kuin loppujen lopuksi aika helppoa, ja ehkä se suhtautuminen itsellä siihen, että siinä ei kumminkaan ollut kyse niin kuin elämästä ja kuolemasta, vaan siinä oli kyse urheilusta, niin se oli myöskin, että tiedän, että monelle se on vielä suurempi asia kuin sitten eläminen ja kuoleminen, mutta niin kuin se, että itselle se ei niin kuin ollut se. Et siihen, sen niin kuin laittaminen semmoiseen omaan niin kuin perspektiiviin niin varmasti auttoi siinä. Niin, henkistä kasvua varmaan tapahtuu aika paljon just niiden epäonnistumisien kautta, mutta sitten just niin kuin tuossa sanoit, niin että urheilu on tärkeää, ja vaikka jollain voi olla 4 vuoden olympiaprojekti, mikä menee sitten niin kuin yhteen yliastuttuun hyppyyn tai vastaavaan, niin kuin, ja se on niin kuin ns. 4 vuotta vedetty alas siinä hetkessä, mutta sitten jos taas verrataan niin kuin tonne sotilaspuolelle, niin ne epäonnistumisen seuraukset voi olla kuitenkin niin kuin ihan erilaiset. Joo, kyllä siellä on sitten kyse niin kuin hengistä, että siellä on nimenomaan sitä elämästä ja kuolemasta kyse, ja siinä, että oma virhe, niin se voi maksaa oman hengen, mutta se voi maksaa myös kaverin hengen tai niin kuin ryhmän myöskin, että siellä on niin kuin sillain on isoista asioista aina niin kuin kyse, ja sitten sellaisia niin kuin ihan tämmöinen oikein yksittäinen kohta, missä itsellä on niin kuin päätä niin kuin kysytty siinä niin kuin taistelutilanteessa, niin just tämmöinen oma ratkaisu, oma virhe, niin just, että oltiin tulitaistelussa, olin itse autonkuljettajana RG32, ja sitten itse katson, että siinä on semmoinen hyvään suojaan pääsee, kun mennään tuosta pienestä kiviaidasta läpi, että tällä autolla, että pikkupusu siihen aidan kylkeen, niin se niin kuin murenee ja menee siitä läpi, niin no ei se mennytkään, se meni vaan niin kuin 2 rengasta siitä, ja sitten me jäätiin killuun sen aidan päälle sillä lailla, että välillä otti eturenkaat maahan, ja välillä otti takarenkaat maahan, ja keskellä niin kuin taistelua, ja sitten siinä niin kuin semmoinen, että mites tästä nyt niin kuin päästään pois, ja että jos siihen oltaisiin pitkäksi aikaa jääty, niin ei tiedä, mitä siinä olisi niin kuin käynyt, mutta siitä se sitten taas niin kuin kaveri rauhoittaa niin kuin myöskin, muistan edelleen sen, kun että otat vaan ihan rauhassa, kyllä se tästä niin kuin lähtee, että siinä pystyy vielä taistelutoveri niin kuin auttaa siinä tilanteessa. No miten tällaisessa, teillä on kuitenkin niin sitten tavallaan perusteellinen koulutus siinä, että siinä nyt varmaan sitten aika nopeasti se ehkä se koulutustausta ottaa niin kuin vallan, mutta tuleeko se sitten niin kuin tavallaan, kun se tilanne on ohi, niin iskeekö se sitten siinä minkä verran päälle, että niin kuin, ai että tässä olikin nyt oli niin kuin oikeasti aika, että tavallaan alkaako sitä jälkikäteen sitten niin kuin miettimään ja työstämään? Että nyt. No siis alkaa sillä tavalla niin kuin totta kai niin kuin miettiä, että mitä mä olisin voinut tehdä toisin tai oliko se oikea ratkaisu. Ja edelleen se oli oikea ratkaisu, koska jos me oltaisiin jääty siihen tiellekin, niin se olisi ollut niin kuin huono, että siitä oli pakko päästä niin kuin suojaan. Ja loppujen lopuksi sitä päästiin suojaan, mutta se tekniikka sinne suojaan pääsyyn niin olisi voinut olla sitten niin kuin erilainen. Ja että noita vaan niin kuin väkisin tulee että, ja pitää pystyä tekemään paineella ratkaisuja ja kokeilee. Välillä ne on hyviä, välillä ne on vähän huonompia, ja sitten vaan niin kuin aina siinä sitten se seuraava, ja niihin pitää vaan, niin kuin se on jatkuvaa reagointia sitten siihen niin kuin seuraavaan, että ei voinut tietää sitten taas, että mitä niin kuin seuraavaksi tapahtuu. No mitä, mutta eikö kuitenkin kaikilla ole jonkinnäköinen katkeamispiste? On, ja itsellä se tuli tuolla 2009 aikanaan se katkeamispiste siinä, että oli valmistautunut kaikkeen oikeastaan, mitä siellä reissussa voi tapahtua. Ja että kaikki on niin kuin siellä, mutta sitten just kun yhdestä tämmöisestä tilanteesta, mikä uutisoitiin Suomeen, niin sitten kun itse meillä oli aina niin kuin mahdollisuus ennen niin kuin ilmoittaa jo omille läheisille, mitä on, että he ei niin kuin ensimmäisenä reagoisi siihen, mitä tulee uutisissa, niin tämmöisen puhelun kesken sitten kuulin, että oma isä oli menehtynyt taas niin kuin Suomessa. Niin siinä tuli itsellä se katkeamispiste, että siihen mä en ollut osannut varautua ollenkaan niin kuin silloin, että tässä voi käydä näin.
Ja silloin niin kuin oltiin kumminkin sillä tehtävällä, että oltiin vaan tämmöisellä turvatalolla huilaamassa ja sitten piti lähteä jatkaa niin kuin tehtävää, niin silloin oli pakko mennä itse sanoa ryhmäjohtajalle ja joukkojenjohtajalle, että nyt mä en kykene, että ottakaa mut sivuun. Mitenkä se sitten tämmöisessä tilanteessa toimii, että se on sinne niin kuin sitten, että no, et ei siinä mitään, että ok, ja, vai mitenkä se prosessi niin kuin sitten jatkui siitä? No kyllähän ne niin kuin ymmärtää, että ei sinne ryhmään voi ottaa henkilöä, joka ei siinä kohdassa niin kuin ole kykenevä siihen. Että on se syy sitten niin kuin tavallaan mikä vaan, ja jos me nähdään jostain toisesta, että se ei, niin eihän sinne niin kuin, ei niihin tilanteisiin voi semmoista henkilöä ottaa sitten taas niin kuin mukaan. Että kyllähän siihen sillä tavalla suhtaudutaan hyvin, että totta kai järjestetään sut niin kuin sivuun ja siitä, että pääsin sitten siitä sivuun, mutta siinäkin kävi vähän just sitä, että sit sä oot niin kuin yksin. Niin kuin erilaisia pätkiä ja erilaisissa niin kuin olosuhteissa ja kumminkin niillä kaikilla omalla ryhmällä ja johtoportailla ja kaikilla muilla on niin kuin se päätehtävä on kumminkin se itsessään se työ, missä siellä niin kuin oltiin. Ja sitten itse piti niin kuin paljon käsitellä niitä niin kuin asioita ja etsiä niitä omia keinoja ja pääsin silloin sitten hyvin nopeasti niin kuin käymään Suomessa ja hoitaa asiat kuntoon ja hautajaiset ja kaikki niin kuin tällaiset. Ja sitten kun ne oli niin kuin käsitelty, niin sitten palasinkin vielä niin kuin takaisin, että sain ne niin kuin asiat käsiteltyä ja olin kykenevä siihen työhön taas jatkamaan sitä. Mutta nämä on varmaan just sellaisia, niin kuin, että vaikka niin kuin tuossa aikaisemmin sanoitkin sitä, että harjoitellaan sitä, että niin kuin evätään se lepo ja niin kuin tuodaan se nälkä ja kaikki nämä tällaiset niin kuin kuormittavat tekijät, mutta sitten on just tällaisia niin kuin sanotaan täysin ulkopuolelta tulevia asioita X, mitä ei vaan sit voi niin kuin ottaa huomioon. Joo, niitä vaan voi syntyä ja just se, niin kuin se kaikki luotto niin kuin oli siinä ja itsellä niin kuin tuntui, että ihan sama mitä siellä taistelutiimellyksessä ja siellä kentällä olisi niin kuin käynyt, niin kaikkein niin kuin osaat niin kuin toimii, mutta sitten se voi ollakin tällainen informatiivinen niin kuin asia, mikä tulee puhelussa yhtäkkiä, niin mitä ei ollut osannut niin kuin ollenkaan ajatella ja käsitellä etukäteen ja varautua siihen, että oli kirjoittanut tämmöisiä niin kuin yksi niin kuin haastavimpia tilanteita elämässä henkisesti, niin on ollut tällaiset niin kuin jäähyväiskirjeet omaisille ja kaikki niin kuin omien hautajaisten niin kuin järjestelyiden suunnittelu ja muu, mitkä tehtiin ennen kuin lähdettiin reissuun, missä varauduttiin niin kuin siihen, että itse ei tule takaisin. Mitä sitä niin kuin tuossa vaiheessa niin kuin tavallaan tietysti siinä miettii, että mitä kirjoittaa ja näin, mutta että kuinka paljon siinä niin kuin hetkessä pysähtyy peilaamaan sitä, että niin kuin missä mä oon, mitä mä oon tekemässä ja siis semmoinen, tuleeko siinä semmoisia niin kuin hetkiä? Joo, tulee. Et se on niin kuin, kyllä sitä itsekin silloin niin kuin tippasin linssissähän sitä niin kuin kirjoitti ja mietti niitä niin kuin omaa viestiä, minkä niin kuin läheisille ja sitten sitä, että miten sä niin kuin sanotat sen, että miksi sä sinne lähdit, mutta et palannut niin kuin takaisin ja mikä ihme tavallaan heidän näkökulmasta, mikä ihme sut sai niin kuin että lähtemään. Miksi piti mennä sinne? Niin, miksi piti mennä sinne? Ja et semmoisia niin kuin osaa niin kuin suoraan niin kuin vastata, mutta ja niin kuin ylipäätänsä, mutta ne ja se on sitten taas niin kuin erittäin hyvä niin kuin ja oleellinen prosessi myöskin sitä henkistä valmistautumista, psyykkistä valmentautumista siihen reissuun, että käydään noin niin kuin läpi ja sä niin kuin oikeasti pysähdyt miettimään sitä, että ja sitten siinä myöskin niin kuin analysoi sitä, että mitä se niin kuin tarkoittaa tosiaan kaikille muille sun ympärille. Ja sitten tulee ne niin kuin omien arvojen miettiminen ja niiden peilaaminen siihen omaan toimintaan ja onko mä täysin itsekäs ja meidän omien tavoitteiden ja haasteideni parissa ja että miten se niin kuin vaikuttaa sitten omiin läheisiin ja esimerkiksi samalla lailla tuskin lähtisin tai en niin kuin lähtisikään enää samalla lailla haastamaan itseäni leikkimään omalla hengellä kun on niin kuin omaa jälkikasvua ja niin mä olin just kysymässä että oletettavasti niin kuin perhe ja omat lapset muuttaa tätä perspektiiviä aika radikaalisti. Joo, ja se muutti niin kuin tosi nopeasti, niin kuin ihan
napsusta saman tien se tilanne niin kuin muuttui. Että, niin se muuttui jo siinä formula-maailmaa kiertäessä, että siinä kun sinä vuonna syntyi oma esikoinen, niin ei mulla ollut niin kuin silloin halua tehdä töitä jossain muualla kuin missä se mun oma niin kuin lapsi on jo. Että halusi olla ensinnäkin sen lähellä, mutta sitten oli myöskin niin kuin selkeänä se, että en halua lähteä niin kuin myöskään enää niin kuin kentälle niin kuin sotimaan ihan täysin niin kuin vapaaehtoisesti. Kyllä se niin kuin muuttuu se ajatusmaailma siinä kohdassa. Ja formuloistahan on niihin liittyvänä, ja tähän niin kuin lapsiin on niin kuin sitä on sanottu, että puoli sekuntia lähtee kierrosajasta, kun lapsi syntyy. Kuulostaa mitättömältä, mutta lajia tietävät, että se ei ole mitätöntä. Joo, mutta just niin kuin tuo sitä vähän niin kuin samaa tuossa, että siellä ei mennä enää ihan niin limitillä, että mennäänkö, otetaanko sieltä se prosentti pois jonkun mutkan niin kuin vauhdista ja yrittämisestä tai jonkun ohituksen tai muun, niin se sillä on niin kuin tiedostamatta. Niin se äärirajoille meneminenkin on sitten erilaista siinä hetkessä. On se niin kuin erilaista, että se niin kuin muuttaa siinä kohdassa. Ja ihan sama sitten taas niin kuin omalla kohdalla oli niin kuin sotilaspuolellekin kyllä. No mutta jälkikäteen kuitenkin sitten näistä kaikista reissuista oot tullut ehjänä takaisin ja näin, niin ootko miettinyt, että onko sulla muuttunut se vastaus siihen, että miksi sinne piti mennä? Että kuinka erilainen se vastaus oli silloin, kun sä olit sanotaan noin parikymppinen versus nyt isä, niin kuinka erilaiset ne vastaukset on? No en mä tiedä, miten erilaiset ne on, mutta jotenkin että se on vaan niin kuin muuttunut tavallaan se tavoite, mitä kohti on tässä elämässään koko ajan niin kuin halunnut ja kokeillut. Ja, että tavallaan niin kuin haluaa erilaisia asioita, on aina halunnut niin kuin tutkia ihan loppuun asti. Ja jotenkin se on niin kuin hieman selittämätön, että mistä se tulee se tietty niin vahva tahto ja halu ja tavoite niin kuin haluta ja päästä johonkin niin kuin tiettyyn maaliin. Ja sitten just niin kuin on se ollut tuo sotilashomma tai sitten on se ollut niin kuin nytten viime vuodet yrittäjyys tai niin kuin vastaava, että sillain niin kuin selittämätön se niin kuin sen varsinainen niin kuin ydin niin kuin tarve siellä taustalla. Joo, voitaisiin tuossa ehkä niin kuin vähän loppukaneettiin vielä niin kuin vetää tätä yhteen, tai siis sillä, että sä oot ollut niin kuin tommosissa, sanotaan niin kuin äärimmäisyyksien maailmoissa, ehkä niin kuin ammattisotilaan erikoisjoukoissa ja sitten niin kuin Formula 1 maailmassa, joka on niin kuin urheilumaailmassakin vielä niin kuin hyvin sieltä erikoisesta päästä, niin oot nyt yrittäjä, niin tavallaan mitenkä sitä löytää sitä semmoista, että niinku tuntee vielä tai kokee, että tekee mielekästä? Tunteja löytää. Mä oon niinku, no useampikin on sanonut, että koota niinku keskittyä hetki johonkin tuossa yrittäjyydessä niinku johonkin tiettyyn, mutta tavallaan kun mä oon valmennuskeskuksen perustanut kuntosalin 2017, ja just kun sen sai pyöriin silloin, kun sen oikeasti niin kun halusi, että semmoinen perinteinen 2-3 vuotta menee, että sä saat niin kun uuden yrityksen niin kun toimii, niin sitten iski korona ja se laitettiin kiinni sitten taas niin kun viranomaissuositusten pohjalta, ja sitten se meni niin kun kokonaan niin kun säppiin, ja niin kun siinä, tai niin kun ei kokonaan, mutta niin kun määräajaksi laitettiin kiinni, ja sitten se toistui seuraavana vuonna, ja sitten se toistui vielä seuraavana vuonna, ja tänä vuonna meillä sitten vuokrasopimus irtisanottiin niin kuin vuokraisännän toimesta. Meillä on 4 vuotta putkea ollut sillä tavalla, että liiketoiminta lopetetaan aina kesken kauden. Ja se ensimmäinen sulku oli se, että silloin mulla ei ollut mitään muuta silloin, ja sitten taas tämä niin kuin erikoisjoukkojen veljeys pelasti silloin minut, mutta se pelasti myöskin niin kuin meidän yrityksen ja valmennuskeskuksenkin, eli mä pääsin silloin sitten taas niin kuin vanhojen työkavereiden yritykseen tekemään vartijatöitä, ja silloin lainasin, kaikki kun osuu yleensä sitten samaan, niin hajosi oma autokin silloin, ja sitten lainasin. Kun tuulettimeen menee, niin menee kaikki. On. Niin sitten taas se, niin kuin se tukiverkostot ympäriltä, niin lainasin kaverilta auton ja sen vanhan faramarimallisen golfin, ja
sitten niiden vartiovuorojen välissä niin nukuin siellä golfissa ja sitten pitkät päivät siinä ja sitten palasin taas niin kuin Hämeenlinnaan muutamaksi päiväksi tekemään niitä asioita, mitä pystyin tekemään niin kuin yrityksen pyörittämiseksi ja sellaista pyöritettiin pari kuukautta ja sillä selvittiin sitä ensimmäistä kriisistä silloin läpi ja sen jälkeen sitten alkoi niin kuin sitä, että oli pakko alkaa niin kuin miettiä, että mitä se yrittäjyys niin kuin on. Ja niin kuin sitä, että jos tämä käy niin kuin uudestaan, niin mulla pitää olla joku muukin niin kuin vaihtoehto. Ja sitten se alkoi olla niin kuin sitä, että alettiin miettiä siihen niin kuin kylkeen muitakin niin kuin ratkaisuja, että jos sali menee kiinni, niin on sitten vaikka esimerkiksi verkkovalmennusta ja on erilaista niin kuin koulutusta ja sitten on niin kuin muuta. Eli sen suhteen se on niin kuin osittain näyttänyt muille aina välillä siltä, että ei keskity johonkin, mutta alkuun, kun ne kaikki munat oli siellä samassa korissa, ja kun se rikkoutuu, niin sitten on niin kuin aivan helisemässä. Mutta nyt on niin kuin koko ajan, niin kuin esimerkiksi nyt, kun sali meni kiinni, niin ei mulle iskenyt niin kuin semmoinen samanlainen huoli, että nyt on ihan paniikki päällä, ja että mitä mä teen, vaan on, niin kuin, on vaihtoehto, ja nyt pystyy niin kuin valitsemaan, että mihin niin kuin keskittyy, ja sitten taas siinä. Mutta nyt on yrittäjänä sekä valmennusta että koulutusta. Ei Joo. käy koronaa eikä muitakaan niin kuin suuria esteitä, vai? Joo, ei. Nyt ei ole niin kuin sillain suuria esteitä. Ja nyt on tavallaan moneen vuoteen semmoinen tietynlainen niin kuin vapaus myöskin nyt sitten niin kuin valita se, että mitä tekee niin kuin jatkossa. Ja samaan aikaan etsitään uusia toimitiloja valmennuskeskukselle, mutta sitten taas esimerkiksi tämä Tora Tactical Fitness, mikä on Larkkosen VPn ja minun yhteinen yritys, ja niin nyt keskitytään esimerkiksi sen niin kuin eteenpäin viemiseen. Ja meillä on, Tora on tämmöinen asiantuntijakoulutusorganisaatio, ja keskitytään siinä viranomaispuolen niin kuin toimintakyvyn valmentamiseen. Ja siinä meillä on valmennuksia niin eri viranomaisten pääsykokeisiin, kun sitten ihan virassa olevien henkilöiden valmentamiseen ja heidän tämmöisen niin kuin työhyvinvoinnin, työkyvyn ylläpitämistä ja valmentamista siellä. Eli ihan sekä siviileille että virassa oleville? Joo, molemmille, mutta se pääpaino kumminkin on niin kuin siellä virassa oleville ja siellä puhutaan taktisesta urheilusta sitten heidän kanssa ja siinä niin kuin näkyy tämä oma 20 vuoden tasapainottelu nyt sen ylioppilaslakin ja punaparetin kanssa, että 20 vuotta on niin kuin urheiluvalmennuksen ja sotilaan ja viranomaistyön kanssa ollut tekemisissä ja koittanut miettiä, että miten se urheilija hyötyy siitä erikoisjoukkoista ja miten erikoisjoukko ja muut viranomaiset voi hyötyä sitä urheilumaailmasta. Ja näitä nyt sitten yhdistetään ja siitä nyt viimeisenä sitten päivitin molempiin liittyen, niin tänä keväänä pitäisi tässä kesäkuussa vielä valmistua niin ylemmästä ammattikorkeasta ja siellä oli just vielä niin kuin opinnäytetyön aiheena taktisen urheilun kehittäminen Suomessa. No joo, laitetaan tuosta vielä tuohon tekstiosioon linkki sitten niille, ketkä haluaa enemmän vielä perehtyä, mutta että jos nyt voisi sanoa, niin nyt on ehkä toivon mukaan se esteisempiä aikoja edessä. Joo, nyt on toivon mukaan on se esteisempi edessä, että nyt on vaan niin kuin viimeinen kuukausi ollut aika paljon sitä semmoista myllerrystä kanssa, että niin kuin paljon joutuu niin kuin tutkiskelemaan ja selvittämään ja kokeilemaan ja tekemään erilaisia niin kuin toimintasuunnitelmia ja vaihtoehtoja. Et nyt mennään taas siellä erikoisjoukkojen opissa, että pyöritetään erilaisia suunnitteluluppeja ja suunnitellaan sitä tulevaisuutta eri yritysten tai tehtävien niin kuin parissa ja toimitilojen parissa, että käydään suunnitelmia läpi ja analysoidaan ja taas mietitään, että miten se, onko siinä järkeä vai ei. Onko muita kirjoitusprojekteja vielä niin kuin haaveissa kautta jo työn alla? Työn alla ei vielä ole, mutta voi olla, että sieltä vielä joku uusi kirjakin niin kuin syntyy myöhemmin, mutta nyt toistaiseksi nautitaan tästä ja sellainen, että uusia projekteja ei lähdetä nyt niin kuin ihan heti käynnistään taas uusiin, vaan laitetaan ainakin omalla kohdalla taas niin kuin uusi arki pyörimään ensin.
All right, pistetään arki pyörimään. Hei, kiitoksia kun pääsit vieraaksi. Äärimmäisen mielenkiintoinen haastattelu ja sanotaan, että varmaan semmoinen työura, mitä en tiedä löytyykö keneltäkään tässä tältä planeetalta. Mutta tota. Kiitos, kiitos, että pääsin mukaan. Ja työuria on erilaisia, eikä kaikki ole enemmän ja vähemmän aina yksilöllisiä, mutta suosittelen, että kaikki vaan niin kuin tarttuu haasteeseen, mitä tulee matkan varrella. Että ne voi viedä mahtaviin kokemuksiin. Näihin viisaisiin sanoihin. Kiitos kun kuuntelitte ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja lepoa.